Elikkä tervetuloa meidän aloitusvideoon. Tää on siis meidän eka video ja tässä me kerrotaan 5 faktaa meistä itsestämme. Joo, ja me sen takia haluttiin aloittaa tubettaminen, koska se on vaan jotenkin kivaa ja meille tuli yhtäkkiä motivaatio siihen. Ja meillä oli ennenkin kanava, mutta tuliko sinne videoita? Joten joo, eli mennään videoon. Siis ensimmäinen kohta, mun nimi on siis Sara. Ja mun nimi on Liis. Ja toinen kohta, mun lempiväri on vihreä. Mun lempiväri on pinkki. Kolmas kohta, eli siis mä harrastan cheerleaderia ja mä oon ennen harrastanut luistelua. Mä harrastan cheerleaderia ja mä oon ennen harrastanut tanssia. Neljäs kohta, me asutaan Tampereella. Eli viides kohta, eli siis mikä on meidän lempikouluaine. Mun lempikouluaine on liikka, mutta muuten koulu on ihan perseestä. En mä tiedä mikä mulla, ehkä enfu. Mä tulin takas, mut siis joo. Elikkä siis tää video olisi nyt tässä. Kiitos, että katsoitte tän videon. Tykkäilkää ja kommailkaa videoehdotuksia. Joo, ja moikka!